tutkija Mika Flöit ja Kitkaviisaiden puheenjohtaja. Kitkaviisaat on Kitkajoen ja Kitkajärven vesistön tilaa ja laatua vaaleva yhdistys, kuusamolaisten ja posiolaisten yhdistys. Ja olemme huolissamme tästä kaivoshankkeesta, koska se kaivosyhtiö tässä nyt suunnittelee näiden jätevesien laskua niin Kitkajokeen, täällä Käylän ja Säkkilän alueella olevien kaivospiirien osalta, mutta sitten Rukaan ja Kitkan kaivospiirien osalta niin Kitkajärveen. Käsittelyssä oleva Dragon Miningin uraanikultakaivokset ja keskusrikastamon hanke sijoittuu lähtökohtaisesti Kitka, Ruka, Oulanka matkailu-, luonto- ja kyläyhteisöjen keskellä. Pääpaino louhostoiminnassa olisi Rukan viereisillä alueilla ja myös Kitkajoki varressa Käylän ja Säkkilän kylien välissä. Mutta kaivoshankkeen vastaava Dragon Mining on tehnyt laajoja varauksia ja valtauksia myös Kitkajärven ympärille, Pohjois-Posiolle ja Etelä-Sallaan. Tavoitteena löytää mahdollisimman paljon malmioita, jotka sitten kuljetettaisiin keskusrikastamolle, jossa käsitellään siis kultaa, muita mineraaleja, mutta ennen kaikkea uraania. Dragon Mining on jättänyt Tukesille valtaushakemuksen Hangaslampi 13 nimellä, joka on tähän Käylän kylän tuntumaan 200 metriä Käylän koulusta alkaa Hangaslampi 13 nimellä valtaushakemus. Ja sitten tämä alueen kyläläiset, Säkkilän ja Käylän kyläläiset, jotka on molemmat 2,5 kilometriä avolouhoksesta, joka on täynnä uraania ja sen hajoamistuotteita. Ja tämä uraani näkymätön, hajuton, raadon levittäytyy tuuliolosuhteiden mukaisesti 3,8 vuorokautta hajoten poloniumpartikkeliksi, joka on myös näkymätön, erittäin terveydelle vaarallinen hengitettynä. Niin miten te voitte sanoa, että ei ole terveysvaikutuksia? Mun mielestä se olisi hyvä syytä tutkia, että mitkä on heidän juridiset, tai mikä tässä on juridisiakin seuraamuksia tai korvattavia seuraamuksia. Ja ennen kaikkea se pitää ympäristöministeriöön myös tiedottaa, että ympäristöministeriökin alkaa selvittämään, että ei tämä ole suomalaisen 2000-luvun oikeusvaltioperiaatteiden mukaansa tämmöiset prosessit ja tämmöiset sepostukset ja näin suuret vakavat puutteet ja virheet, mitä tämmöisessä näin merkittävässä asiassa. Kyllähän ihmisillä, kuusamolaisilla ja kaikilla muilla Suomen yhteisöillä pitää olla oikeusturva ja kyllä Suomen pitää olla oikeusvaltio myös tämmöisissä asioissa. Päätöksiä tehtäessä on erityisesti huomioitava, että ulkomaalaiset yhtiöt keräävät kaivostoiminnan voitot, eivätkä nämä yhtiöt tule missään vaiheessa kohtaamaan aiheuttamia vahinkoja, eivätkä mitenkään itse kärsi aiheuttamistaan ympäristöongelmista. Ne jäävät ikiajoiksi paikallisten asukkaiden ja meidän luontomme rasitteeksi ja terveysriskiksi ympäristöongelmaksi.